nyt sitten vedetään semmoset... Mitä noita nyt? Mitä nyt tätä eruvisnoistia? Joo. Taas konjakilla. Kai joku anttelu. VSään. VSään niin, mutta... Oho, perkele. Tunnen käsin. Ei konjakki nyt oikein pala. Oho, Nyt on vähän paha. vaan silloin on bensaa tarvitse. Mutta ainakin sinne jäi enemmän sitten makua. No niin. Oi! Ainakin palo käsi. Siellä on vielä vähän kyllä. Varmasti hyvä. Mikä kyllä erottaa niinku biffin ja konjakin Erottaa. Ei kukaan saa aikaa. Nyt oli kyllä tosi vähäistä. Nyt tarvitaan varmaan lisää tosta. Kyllä se ehkä vähän makeampi on, mutta kun nyt siellä Tarvitaan vähän puhtautta varmaan. Tässä testiä tätä. Nyt tää meni aivan räpellykseksi. Oi. Nyt tulta. Noin. Hyvä. Kyllä. Aivan liiankin. Nyt tuli kohta kämppäkolla. Hyvä. Se voi olla. Se on nyt tuli ainakin sellainen. Se höyryttyy näin alkupuolella. Se on paha tilanne, kun se höyryttyy nopeasti. Se on sekunnin kiinni tai vetuminen 10. Nyt olisi tämmönen konjakin sekoitus. Nyt on paistoaste ainakin hyvä, että Joo. on tämmönen ei liian raaka, ei liian rapea. Ai. Valmistaa. Nyt valmistaa. Halutaan. Pistetään ääntä.